Kiitän ystävällisestä kutsusta esittää tämän puheenvuoron tässä arvokkaassa tilaisuudessa. Kutsu juhlan puhujaksi ilahdutti minua valtavasti. Vanhan kansalliskirjasto minulle, kuten meistä varmasti useimmille, tuttu jo perusopintojen ajalta. Muistan hyvin käyneen ihmettelemässä kirjaston rakennusta jo koululaisena. Ensimmäisen kerran kirjastoa minulle esitteli vanhempien läheinen perhetuttava, muutama vuosi sitten edesmennyt tohtori Heikki Nuutinen, joka työskenteli yliopiston ulkopuolella, mutta joka ehkä muistetaan, tai ainakin ehkä jotkut täälläkin muistavat, suomalaisen lehdistöhistorian tutkijana, ja joka oli kansalliskirjaston päivittäinen asiakas oman kertomansa mukaan 44 vuotta. Jäätyään 80-luvulla eläkkeelle hän ryhtyi istumaan täysiä päiviä kirjastossa joka päivä. Ja monesti myöhemminkin meni sitten tervehtimään häntä hänen työpisteellään koulusalissa. Hänen kaltaisiaan kirjaston käyttäjiä on ollut useita muitakin. Tietenkin muistan itse myös istuneeni kirjastossa paljon opiskeluaikana. Silloinkin sitä kutsuttiin vielä yliopiston kirjastoksi kirjoittaessani pro-graadutyötä ja sitten väitöskirjaa. Vaikka tuosta ajasta eli 90-luvun alusta minun tapauksessani ei ole vielä valtavan kauan, maailma oli silloin ainakin siinä mielessä hyvin erilainen kuin nykyään, että esimerkiksi tuoreimmat tutkimusartikkelit piti vielä käydä etsimässä ja kopioimassa kirjastoon tilatuista, painetuista aikakausjulkaisuista sen sijaan, että olisivat ilmestyneet oman tietokoneen näytölle, kuten nykyään. Niinpä kirjastossa käyminen on varmasti meistä monella vähentynyt, mutta se ei tarkoita sitä, että kirjaston käyttäminen olisi vähentynyt. Päinvastoin. Se, mitä moninaisimmat tutkijayhteisön toimintaa ja koko akateemista maailmaa tukevat palvelut ovat meille kaikille välttämätön osa sitä elämää, jota täällä yliopistossa ja akateemisena kansalaisena elämme. It is of course trivial to point out that these library services, as well as the National Library itself, as an academic, social and national institution, have considerably changed over the years, decades and centuries. The library has, by Finnish standards, an extremely long history. We call it the National Library, but when it was established in 1640, obviously no Finnish nation existed. Our dear library, just like our university, predates the emergence of our nation, even the emergence of anything like a well-developed idea of a Finnish nation, by a couple of centuries. Vaikka en ole enää usein ehtinyt istua kirjastossa päivittäin, tämän opiskeluaikana tai edes viikoittain, kuten ehkä monena tutkijana tai yliopistouran varhaisvaiheessa, olen koettanut omalta pieneltä osaltani eri tehtävissä professorina ja tänä vuonna päättyneellä kaudella niin tutkijakollegiumin johtajana kaikin tavoin edistää tutkijoiden ja kirjastojen tiivistä yhteistyötä. Minusta on esimerkiksi tavattoman mukavaa kuulua ja mielenkiintoista kuulua kansalliskirjaston humanistiseen neuvotteluun. Sehän on melko perinteinen, samalla uudelleen avoin, monitieteinen, humanististen tutkimusalojen edustajien keskusteluryhmä, jonka ajatuksia kirjaston kehittämisestä kirjaston johto ilmeisen mielellään kuulee. Neuvottelukunnassa, kuten muissakin kansalliskirjaston toiminnoissa, korostuu myös kirjaston merkittävä valtakunnallinen rooli. Jäsenet edustavat laajasti suomalaista yliopistokenttää. Kirjaston valtakunnallisia tehtäviä korostuttaessa ei toisaalta myöskään pidä unohtaa, että sillä on hyvin huomattavia kansainvälisiä. Esimerkiksi slaavilainen kokoelma, kuten kansleri jo korosti, on tunnetusti koko maailman mittakaavassa erittäin tärkeä resurssi alan tutkijakunnalle. Pieni Suomi voi menestyä, olipa kyse akateemisesta koulutuksesta ja tutkimuksesta tai yhteiskunnan kehittämisestä yleisemmin, vain yhä voimalla ja vahvemmalla kansainvälisyydellä. Ja tässä kansalliskirjasto voi kansallisen merkityksensä ohella toimia yhtenä tärkeänä edelläkävijänä. Vielä harvoa ei vaan minne nationaalinen. Individuella samt kollektiva minnen. Men på andra sidan kan vi säga att biblioteket självt är vår minnesförmåga, vår nationens minnesförmåga eller till och med en del av hela människosläktens allmänt minne. Där nationalbiblioteket bevarar för de framtida generationerna, inte bara det nationella utan även det allmänt mänskliga kulturarvet, både hög och låg kultur, om man kan säga så utan att dra någon essentialistisk skillnad mellan dessa kulturella nivåer. Kan man inte mäta värdet av detta arbete i pengar? Fast vi vet ju att tillräckligheten av bibliotekets och hela universitetets ekonomiska resurser, eller kanske vet vi att resurserna inte är tillräckliga, är ett beständigt aktuellt problem för oss alla idag. Taloudellisesti vaikeanakin aikana on vaadittava kykyä muistaa,
ajallisuuden vaikuttavalla, jopa metafyysisellä tavalla. Säilyttäessään menneiden sukupolvien työtä ja pitäessään sitä esillä nykyisyydessä, kirjasto ylittää ajallisia rajoja. Tarjotessaan luottuvillemme inhimillisen oppineisuuden moninaisuutta, sen kaikissa rikkaudessa kirjasto ylittää tieteenalojen ja laajemmin elämän piirien rajoja. Tavalla, johon ainoakaan yksilö, tutkimusryhmä tai tieteellinen yksikkö ei sellaisenaan pysty. Kirjastot ovat ikään kuin itse aina rajalla, rajapintaan menneeseen ja tulevaan, muistina samalla odotushorisonttia. Samalla kirjasto kunnioittaa yksilöllisen tutkijan näkökulmaa. Ei ainoastaan palvelujen kehittämisessä ja tutkijoiden erilaisiin tarpeisiin vastaamisessa, mikä kaikki on tietysti erittäin tärkeää, vaan perustavamme siinä, että kirjaston hyllyjen omassa ikään kuin akateemisen vapauden tilassa vaelteleva tutkija voi kirjaston eräänlaiseen loppumattomuuteen itseään peilaten rakentaa omaa ainutkertaista tutkijapolkua ja etsiä omaa ääntä kirjaimellisesti hyllyjen välisessä hiljaisuudessa. Ei ole kahta täysin samanlaista kirjaston käyttäjää, ja tällainen yksilöllisyys on etenkin humanistisessa tutkimuksessa aivan olennaista. Kulttuuriperinnön säilyttäminen ja menneen muistaminen kietoutuvat siis kiinteästi tulevaisuuteen suuntautumiseen, tutkimuksen polkujen kulkemiseen eteenpäin siirtymiseen. Kirjasto ei koskaan vain katsele menneeseen, vaan päinvastoin aina menneen kautta myös tulevaan. Mennyttä säilytetään tulevaa silmällä pitäen, ja samalla tulevan hahmottaminen, millä tahansa tieteen alalla tai yleisemmin ihmisen toiminnan alalla, edellyttää menneisyyden syvällistä tuntemista. Tiedeyhteisön kannalta kansalliskirjaston harjoittamassa kulttuuriperinnön säilyttämisessä, jolla ei tässä tarkoita mitään erityistä tallennus- tai digitalisointihanketta, vaan kirjaston toimintaa kokonaisuutena, on kyse tieteellisen tutkimuksen ja ylipäänsä intellektuaalisen elämän jatkamisen mahdollistamisesta. Ei ainoastaan sellaisen tutkimuksen, joka asettuu esimerkiksi joillekin tietyille juuri nykyisissä strategioissa ja profiloineissa keskeisiksi nousille painoalueille, vaan sellaisenkin tutkimuksen, jota kukaan ei vielä ole keksitty tehdä, mutta jota joku ehkä tulevaisuudessa saattaisi keksiä tehdä, ja joka saattaisi nykyisessä akateemisessa ilmapiirissä ehkä liiankin helposti joutua pois valintojen kohteeksi. Ilman kirjastoja eläisimme kuin George Orwellin dystopiaromaani 1984, ihmiset, joilta on viety menneisyyttä koskevien objektiivisten totuuksien lisäksi ylipäänsä mahdollisuus etsiä totuutta, ja siten myös tulevaisuus. Many, perhaps most, or even almost all, possibilities provided by the library will inevitably remain mere possibilities and will never be actualized. There are research hidden deep in the library that no one will ever be able to utilize in her or his research, let alone in applications and innovations serving business and society. However, we can never know which treasures of this kind will or might be brought into daylight, and what their relevance then would or could be. Therefore, perhaps slightly paradoxically, the enormous relevance and benefit of the library for universities, for the nation, for humankind, lies right here in this apparently non-utilitarian logic, in the fact that the aims and goals of the library must in a crucial sense be beyond considerations of utility. The significance of the library for our life and our various human activities has not been prefixed in terms of any specific project of utilization, or fixed independently of individual scholars and research groups' creative contributions. In brief, the library keeps possibilities open, enables us to do things we didn't even know were possible at all. Kirja, kirjastossa säilytettävä teos tai muu kulttuurin tuote, olipa se sähköinen tai paperille painettu monografia tai artikkelikokoelma, lehti tai sarjakokous, mikä tahansa, saattaa hautautua varastoon tai nettiin, niin ettei sitä kukaan lue, mutta silloinkin se on arvokas mahdollisuutta, koska joku voi sittenkin sen joskus lukea, ja saattaakin sen luettuaan keksiä jotakin muuta, jopa suunnata uudelleen kokonaisia tieteen aloja. Lukijatta jäävän kirjan lukeminen on edelleen mahdollisuutena todellinen. Tällaiset ajatukset johtavat nopeasti filosofisiin kysymyksiin, mahdollisuuksien luonteesta ja niin kutsuttu moraliteettien metafysiikkaan. Onko pelkkiä mahdollisia kirjoja olemassa? Onko siis jopa olemassa kirjoja, joita kukaan ei ole vielä kirjoittanut eikä koskaan ihmiskunnan aktuaalisen historian aikana kirjoitukaan? En tässä ota kantaa tähän metafyysiseen
ettei pidetä mahdollisimman kallista tilaa. Mutta niiden haittapuoli on se, että ehkä niitä ei sitten kuitenkaan ole olemassa ja niitä siksi voi lukea. Modaalisen realismin, eli mahdollisuuksien todellisuutta korostavan ajattelutavan ja sen vastapuoleksi asettuvan aktualismin, jonka mukaan vain aktuaalinen maailma on todellinen, välisellä filosofisella kiistolla hoitaneen, joka tapauksessa ajatellaan olevan relevanssissa erilaisissa tiede- ja kirjastopoliittisissakin näkemyksissä. On ratkaisevan tärkeää, että meidän ja tulevien tutkijoiden ja opiskelijoiden on mahdollista lukea ja tutkia jotakin sellaista, mitä kukaan ei vielä ole de facto lukenut ja tutkinut, ja mitä kukaan ei ehkä juuri nyt pidä lukemisen ja tutkimuksen arvoista. Tämän mahdollisuuden avoimuuden ylläpitämisessä kirjaston tehtävä on aivan ratkaisevaa. Ilman kirjastoja ajattelumme hukkuu pelkän aktuaalisuuden tavoitteluun, lopulta tyyppejään innovointiin, jossa vain välitön hyöty ratkaisi. Ja pahimmillaan jopa vain sosiaalisen median tuoreimman väitetysvirran saavutuksen ja sen epäintellektuaaliseen jatkamiseen. Kirjastosta voi onneksi aina löytyä sellaista, mistä kukaan ei hyödy mitään. Kunnes jokin aivan odottamalta uusi ajatus kumpuakin esiin näennäisen turhanpäiväisyyden keskellä ja muuttaa kaiken. Kirjastot toimivat siis paitsi muistina myös hyödyllisen ja hyödyttömän, nykyään aivan liian usein korostunut ja varsin keinotekoiseksi osoittautuvan erottelun kyseenalaistajia. Samalla kirjastojen rooli mahdollisuuksien varantona edellyttää valtavan määrän konkreettisten ihmisten konkreettisia tekoja. Kyky muistaa ja sitä kautta kulottua tulevaa edellyttää, että kirjaston kokoelmia on systemaattisesti kartoitettu ja ylläpidetty henkilökunnan, johdon ja kirjaston tukijoiden ja lahjoittajien monenlaisen toimin. Siksi tämä juhla on oikea hetki kiittää koko akateemisen tutkijayhteisön puolesta kirjastoa ja sen hyväksi toimivia ihmisiä kaikista tästä alkuperäisestä työstä. Naturligtvis måste det vara möjligt att kritiskt betrakta och värdera hur man borde söka ny kunskap och nya forskningsidéer inom det väldiga havet av möjligheter biblioteket erbjuder oss. Det finns också oundvikliga begränsningar, självklart på grund av de knappa resurserna, för vad denna totalitet av möjligheter kan egentligen omfatta. Men i princip borde man inte till exempel motstå anskaffningen av någon bok, nyligen gammal bok, bara därför att det just nu finns ingen som ska läsa just den där boken, och att därför har vi ingen pengar för att köpa just den där boken. Någon kunde senare läsa den. Det är omöjligt att veta vilka böcker ska vara viktiga för oss imorgon, och därför kan vi inte heller veta för säkert vilka avskaffningar idag är de mest värda. Niin kirjaston tehtäviin kuin akateemisen yhteisön perustyöhönkin, kirjojen kirjoittamiseen ja tutkimuksen harjoittamiseen, on siksi välttämätöntä osata suhtautua pitkää ajallista perspektiiviä edellyttäviä prosesseja. Edellä korostamani moraliteetti ja metafysiikan rinnalle onkin sen vuoksi nostettava prosessimetafyysinen näkökulma, jossa asioita tarkastellaan pysyvien staattisten olioiden ja niiden ominaisuuksien sekä näistä muodostuvien asiantilojen sijaan tapahtumina ja tapahtumien sarjoina ja prosesseina. Tieteellisessä julkaisutoiminnassa akateemisen työn ytimessä kirjaston ja tutkijayhteisön toimintojen erilaiset prosessit integroituvat ja niiden keskinäinen symbioosi näyttäytyy erityisen selvänä. Koko intellektuaalisen elämämme kannalta on hyvin tärkeää, että kirjastokin ylläpitää julkaisemisen ja tieteellisten julkaisujen saatavuuden moninaisuutta. Erilaisten julkaisutyyppien merkitystä eri alojen tutkimuksessa, aikakauslehtiartikkelin ohella etenkin monografioita. Jos kadotamme tieteelliset monografiat, jotka eivät ehkä nykyään ole julkaisumuodoista kaikkein suosituin tai lopulta, kadotamme yhden ulottuvuuden akateemisen toiminnan ajallisuudesta ja erityisesti edellä mainitsemani yksilöllisen tutkijan ainutkertaisen äänen tai näkökulman, joka kirjaston hiljaisuudesta voi parhaimmillaan nostaa esiin. Skolaarinen monografia, ainakin onnistunut sellainen, on ehkä vähän niin kuin kirjasto. Kenties hiukan hidas rakentumaan, ei aina helposti haltuun otettavissa, mutta loputtoman rikas mahdollisuuksissaan tutkimattomia teitä sisältävä radikaalisti uudelleen avoin. Samanlaista loppumatonta rahassa tai muussa välittömässä hyödyssä mittaamatonta rikkautta voidaan ajatella piilevän siinä tavassa, jolla humanistinen ja yleensä ihmistieteellinen tutkimus kansalliskirjaston ohjelmien painoalue palvelee ihmiskuntaa, jolle me osaa arvostaa ihmistä ja inhimillistä kulttuuria koskevaa vapaata tieteellisen perustutkimusta ja siihen pohjautuvaa korkeinta opetusta, ja jolle me ymmärrämme, että tuo tutkimus ryhmittyy aivan ratkaisevalla tavalla kansalliskirjaston ympärille täällä yliopiston keskustakampuksessa.
selviytyy näidenkin varmasti vuosien haasteista. Onhan kai selviytynyt joskus pahemmastakin. Toivon Kansalliskirjastolle akateemisen elämänmuotomme keskipisteelle kaikkea hyvää tulevina vuosisatoina.